Ensimmäinen oivallus on se, että sä voit siivota omassa mielessäsi. Ja sitten toinen oivallus, että voit vahvistaa niitä hyviä puolia, mitä sulla on. Niin mä oon leikkimielisesti kutsunut tätä nykysuomalaisten ATK-taidoiksi. Niin nyt psykologiset ATK-taidot olisi asenne, tunne ja kehotietoisuus. Ja yksinkertaisesti treenataan asenteen käyttämistä. Ja se on hyvin pitkälle ajattelua, että miten ajattelua voi muuntaa, miten voi luopua turhista uskomuksista ja niin edelleen. Tunnepuolella kysymys on hyvin pitkälle tunteen ja emootion eron näkemisestä. Eli tunne on se ensimmäinen reaktio, se on aina hyvä, mutta sitten voi vähän katsoa, ettei se karkaa emootioksi. Emootio on rassaava, pyörivä tunne, johon liittyy uskomuksia ja niin sanottuja skriptejä ja vanhoja malleja ja musta ei ole mihinkään ja tästä ei tule mitään. Emootio vie energiaa, tunne antaa energiaa aina. Ja sitten kehotietoisuus. Harjoituksia löytyy vaikka miten paljon, juurtuminen, ankkuroituminen, mutta mulla on tällainen yksi patenttiharjoitus, 30 sekunnin laskeutuminen oman kehon lämpöön. Ja tämä oman lämmön kokeminen on aina mukavaa. Se on vähän kuin saunassa olisi, että saunassa rentoutuu tai auringonpaisteessa on mukava olla. Ja ihmiset eivät ole oikein tottuneet tähän, tai aluksi kuulostaa kummalliselta, mutta pienen harjoittelun jälkeen niin ihminen saa tällaisen, sanoisiko aurinkoisen, myönteisen, hyvän peruskehotuntuman. Tämä on niin kuin mielen harjoittelemisesta tai psykotreeneistä. Ja se tarkoittaa vähän samaa kuin fyysistä treeniä, että ne lihakset eivät kehity, jos vaan lukee maratonjuoksusta tai treenaamisesta, vaan pitää vaan mennä niin salille ja baanalle ja harjoittelemaan. Ja siitä on sitten hyvä ponnistaa eteenpäin arkipäivän erilaisiin haasteisiin.